Moro vaan kaikille, se on Niptron täällä, ja tänään ajattelin puhua teille mun historiasta YouTuben kanssa. Mun yhteinen historia YouTuben kanssa ylettyy niinkin kauas kuin vuoteen 2012, kun ala-asteella meidän kaveriporukassa oli tämmöinen melko pieni indie-peli Minecraft, joku teistä on ehkä saattanutkin sitten joskus kuulla, niin suosittu. No, sitten joku meistä kaveruksesta, en muista kyllä kuka, löysi tämmösen maagisen sivuston nimeltään MySpace, eikö siis YouTube, joka tulisi muuttamaan meidän elämää. Tai no, ainakin mun. Eipä siinä sit kestänyt kauaakaan, kun joku meistä löysi Mr. Jallu 101 Minecraft-videot. Tervepä terve kaikki katsojat, se on Mr. Jallu taas täällä. Kiitos ja anteeksi Jallu. Ja niin eeppinen YouTube-seikkailu saa jalkunsa. Siinä oltiinkin sit katteltu ja opittu tuntemaan YouTubea jo vähän yli vuoden, jolloin mä ja mun kaveri päätettiin perustaa meidän ihka ensimmäinen oma kanava. Jonne sit upattiinkin ekaksi videoksi ilmoitusvideo, niinku mitä ihmettä, mutta myöhemmin myös pelivideoita. Ja mä muistan, kun me oltiin ihan haipeissa siitä meidän ekasta kommentista, mutta vaikka se olikin just joku viha kommentti, mutta ei se meitä haitannut, vaan me jatkittiin niitä videoiden tekoja, koska meistä se oli hauskaa, ja että saatais sitä ad revenue, boy! Ja sit meiltä alkoi lakkaa niitä videoiden tekoon, siis meillä oli vaikka kuin siisti introkin ja kaikkeen. Mutta vaikka intovideoiden teko lakkas, niin mä silti katoin YouTubea aina vaan aktiivisemmin ja aktiivisemmin. Sit kului vuosia, joiden varrella mulla on ollut monta monituista kanavaa, mutta mikään video, minkä mä niihin latasin, ei tuntunut siltä omalta jutulta. Ja uskokaa mua, kaikkea on tultu testailtu. Pelivideoita, grafiikan tekovideoita, Minecraft speedartteja ja sketsejä ja joskus jopa vlogien tekoja, jos ei ollut mun ylpeimpiä hetkiä. Kuitenkin YouTubea katselin edelleen, ja tähän aikaan oikeastaan pelkästään englanninkielisiä kanavia. Hauskintahan tässä vielä oli se, että silloin kun mä ekaa kertaa tutustuin YouTubeen, niin ei se englanti luistanut yhtään, mutta nykyään tuntuu, että englanti on helpompaa kuin suomen kieli, terveiset vaan aika nopealle. Eli mitä tästä opimme on, että muistakaa lapset katsella YouTubea, niin saattaisi se Lontookin luonnistua. Ja nyt aika harppaus lähemmäksi nykyhetkeä, vuoteen 2017, jolloin toisen melko, no siihen aikaan pienen tubettajan kautta striimaajan, kipauttajan motivoimana, mä aloitin tekemään näitä videoita uudelleen. Tähän aikaan tein erittäin aktiivisesti videota, jopa siihen tahtiin, että tuntui menevän vähän enemmän videoihin aikaa kuin niiden katsomiseen. No sitten taas tuli se alamäki ja innostus videoiden tekoon alkoi lakata, ja mä idioottina poistin ne mun vanhat videot, joka mua harmittaa edelleenkin, sillä miettikää mitä maailma menetti siinä. No okei, ehkä ei siitä niiden poistamisesta menettänyt mitään, mutta niiden katsomisessa olisi kyllä ainakin menettänyt aivosoluja. Mutta 2017 vuoden loppupuolella mä aloin tän nykyisen Nitron-kanavan, johon melkein heti upposinkin videon, ja nykyään mielenkiinto videoiden tekoon on alkanut taas palata. Toivottavasti pidemmäksi aikaa kuin aikaisemmin, alku ei tosin lupaa hyvää. Siinä se nyt oli, mun YouTube-historia näin nopeasti ja sekavasti puserrettuna läjään. Paljon olisi voinut vielä kertoa, mutta eiköhän tää nyt riitä toistaiseksi. Katsotaan sit 7 vuoden päästä uudelleen, mikä on tilanne. Mutta muuten, me nähdään seuraavassa videossa, toi isolla kirkolla jos hyvä tuuri käy. Muistakaa käyttää kypärää, ja se on moro.